Anteeksi. En tarkoittanut. Sairashan kumminkin on. Vitusti rasvaa. Rasva maistuu aina. Kun paketit on vittu. Tuo vähän. Mutta Pyörillä sitä vähän ehkä. Tässä puukkoskassa pois siitä. Minä paistan letun. Ne on täydellinen. Apusehpi ei. Minä paistan letun. Helvetti. Palaa tuo vitu voikin tohon jo suoraan. Ravistettuna ei. Vatkainen käyttöä. Mikä se? Tästä tulee maailman paras lettu. Jonille ton video ensimmäinen. Lettu paistaa lettuja vittu. Saatana, kiire on kiire. Kyllä. Joo. Nyt tehdään pieni lettu, mutta maailman paras. Jos emme onnistu tässä. Kyllä sinä vielä naiseen Ei mennä se missään. Suunta tuo Jali Sarkimo tulee tuolta ja sanoo, mä annan sulle potkut. Tästä tulee maailman paras lettu, perkele. Minä olen täydellinen, te ette. Varmaan kauan oot tätä harkkaa. Ei ole mitään epäselvää. Mä olen maailman paras letunpaistaja. Ei ole mitään epäselvää. Häpyynneulosia. Tuleeko näitä tähän samaan joukkoon? Mikä häpyynneulosia? Ei. Ei, mä tähän Vähän asiaan. reunalla, mutta no. Mä annan sulle kohta potkut. Tuolla tehdään enemmän pizzalta kuin letuuta. Se tulee hyvää pizza, jos pääsisi tehdä lettuja. Voidaan täyttää se lettu tulee. Minä olen täydellinen, te ette. Tästä tulee vitu hyvä. Muistakaa se. Laitaanko lisää rasvaa? Ei rasvaa, vaikka rasva maistuukin. Pois sen puukkos kanssa, mua pelottaa. Saatanan pelottavan näköinen jätkä. Mä annan sulle kohta potkut. No niin. Voi vittu. Tulee vähän liian saatanan kuuma tuli. Anna se lautanen, tää on kohta valmis. Et se rupee vatkaamaan tän asiakkaan. Anna se saatanan. Ei anna se saatanan lautanen sinne. Anna se saatanan, tai perkeleen lautanen ihan miten vaan. Liian saatana kuva tuli. Anna se lautanen, tai mä annan sulle potkut. Joo, ole hyvä. Hei se lautanen alle tän lettu takaisin. Syöksää sen vaan, tehdäänkö tää lokin ruokaa. No hyvä sitten. Tää ja grillataan seuraavaksi. Mä annan sille potkut.